Aloin. Tässä ne on. Mitä me ostat? Me käytiin hakee 21 maksipitkä sprinteri ja siitä ruvetaan toteuttamaan nyt ultimaattista reissuautoa, varikkoautoa ja kaikkea mitä me on muutenkin touhuttu, niin toimivaa huoltoautoa. Tuu sisälle kattoon, niin näytetään mikä se oli ennen ja mitä me on meinattu, että me tähän tehdään. Autohan on siis V-kutska sprinteri automaattiaskilla ja mauheilla. Niin, V6 on se hyvä puoli, että jos olet kärryssäkin unohtaa vaikka kässärin päälle, niin voi vetää vaan, että puhuttiin heti lopun. Parasta mitä rahalla saa. Ja me ollaan pikkasen muuttamassa tätä vanhaa retkistyyliä täältä takaa. Tästä nostetaan mikrokaappi ylös, jotta saadaan mahtumaan tänne 4 kappanetta Nectenin penkkejä irralleen, niin saadaan mukava matkustaminen sitten pitemmillekin reissuille. Niin, sit tarvittaessa päästään sitten kääntämään toi keskimmäinen rivi toisinpäin, niin meno on kuin bussissa, koska bussissahan on tunnetusti tunnelma. Meidän aikaisemmista reissuista tuttuun tapaan Roni tykkää paljon nukkuu. Se on yksi asia, mistä tietää, että tultiin Keski-Eurooppaan. Roni nukkuu takapenkillä. Se on tottunut siihen. Niin me tehdään tänne vähän isompi sänky, mikä sitten aukeaa tänne pitemmälle, niin saadaan kunnon yöunet, niin sitten jaksaa taas touhuta. En mä nyt tiedä, onko tässä niin huono nukkua. Kunhan kuski löytyy. Ja sen jälkeen niin SK Autosoundi meidän kanssa touhuu tänne vähän merisäävehkeitä, niin kuulee sitten ratioakin ajaessa, niin humppa laulaa. Etupää tosiaan tehdään kolmitiekaiuttimen despi taakse ja laitetaan kaikki kamat piiloon tonne, tai piiloon, mutta viemään täältä tilaa niin tonne konttiin ja sitten sen jälkeen tänne väliseinään niin upotetaan 2 12-tuumasta. Ja tarkoitus on vielä, siellä tuli aika hyvät vinkit Tumelta, että millä saadaan varikolle musiikki kuulumaan, niin muutama S on vielä hihassa, mutta niistä seuraa kyllä lisää. Onko meillä jotain muuta tästä vielä? Meillähän tulee hippipussi, eli karaoke-vehkeetkin mukaan tähän. Meillä tulee 2 langatonta mikkiä, niin saadaan sitten lauleskella Jyväskylän suurajoissa. Siinähän se on tietysti hyvä, että kun saadaan se ääni kuulua sinne ulos ja niin mikit, niin sitten tästä tulee taas vaan monikäyttöisempi, että voidaan käyttää tätä tapahtumajuontoihin ja miksei vaikka, jos jollain sattuu olemaan DJ-dekit himassa, niin tähän voi laittaa pöydään vuttu ja se on bileet joka paikassa. Tästä sisältä vähän järjestys muuttuu. Edelleen meille jää nämä penkit, että pystyy sitten muuttamaan tätä järjestystä, mutta otetaan tuo jääkaappi kiskokiinnitteiseksi, että sen koti tulee olemaan tässä nyt sitten 2 penkin välissä. Joo, tehdään sitten taso päälle ja otetaan vähän mikrokaappi ylemmäs, mahtuu istua siinä alla ja sitten saadaan hattuhyllyt tonne ja muuta säilytystilaa. Pitäisikö me vaikka teleporttaa tästä Seinäjoelle tonne V-Customsille kattoo Vaaramalta, niin sehän varmaan saisi ne muutokset meille tehtyä.